Joo, siellä niitä ihan näki, kun niitä meni. Noin oikein jahtas niitä arjakoirat. Mä kerron silläkin, kun mä olin Iivon kanssa, kun mä olin sitten muistaa nyt juoksi sinne ja pahas hiiren. Kuka ette vetää henkiä. Niin oli joku bussi. Mä jätin sen tuolla ja tsepp, se lähti katsoa sitten. Kuka on lainakoronissa. Heti sanoi, että ei tämä ole minun kakarani. Sitten se oli pahoin, kun se oli ne linnun poikasi. Kauma, että se oli yhden. Nyt on taas mennyt kauas, kun mulla on kauas.